come on. Emme pääse siitä kyllä millään. Tosta mä uskon, että en pääse. Hold your positions, agents! Hello, hello, hello. Kenttä. En ottanu ees pahasti hittiä. Mitähänkään mä en niinku pysty mihinkään loikkimaan. Pystyykö mä tosta? Come on! Come on! Siis... Mä en nyt kyllä rehellisesti sanottuna keksi mitään, miten tää pitäis hoitaa. Tää toi nyt tosta nopeesti hoitoon. Oho. Siis pakkaan tässä on niinku joku juttu olla. Kun mä menen tohon liian lähelle, niin sit mä otan turvaa. Niin, näin. Siis niinku mitä... Tutkitaanpas nyt ihan kunnolla kaikki mahdollisuudet. Siis se menee heti, kun mä menen siitä eteenpäin, niin... Tulee turpaa. Itseasiassa kuunnellaanpas nyt tarkkaan, että mitä tää nyt sanoo meille, että tää agentti tässä. You're gonna get cut, gunner is too hold in. None of us can make a clean shot. For God's sake, Cooper, get your men out of there. They're sitting ducks. Nonsense. We'll lay down some covering fire, you get your ass up there, and show us what you can do. What? You heard me. Now go! Up there. Se ei kyllä tietysti välttämättä tarkoita sitä, että mun pitää mennä ainakin korkealle. Mutta se myös voi tarkoittaa sitä. Siis kun en mä oikeesti... Ei tästä pääse mihinkään. Hoover will send me back to the asylum if I abandon the mission. Driving away would book me a permanent stay in the asylum. Täällä ei oo, miks tässä on tämmönen? Nothing of interest. I can't get a clean shot. Ja tästä mä en pääse millään. Hop, hop, hop. En pääse. Auton päälle en pääse. Someone needs to get in close. We'll never en pääse siitäkään. Onpas tää nyt taas. Sustain your fire. Mä en usko, että tässä on joku ihan simppeli ratkaisu. Otanko mä nyt osumaan, jos mä hyvin tässä. Okei, otan. No niin, joo. Hoho. Onneksi on tää skips-sene. Mutta tässä meistä niinku puoli vuotta, kun mä tätä hinkkaan. Joo, eli tohon ei ilmeisestikään pääse. Eli eteenpäin. The boy! Joo. Tää vähän on jotenkin... Niinkö mä siellä vähän niinku arvosteluja... Luinkin, että tää ei tosiaan ole niinku pelimekaniikaltaan ja tällaista, niin välttämättä ehkä ihan paras peli, mutta onhan tässä tunnelma ja tarina ihan loistava, mutta kyllähän nää vähän syö tätä tunnelmaa tällaista kohdalla. Pitääks mä mennä aina silloin, kun antaa cover fire? Joo, en ottanu yhtä osumaan. Siis ei, en päästä. I can't go. The big doors are giving him too much protection. Kokeillaan mennä taas tuon, kun toi lähtee ampuun. Hold your positions, agents. Joo, okei, mihin tää menee? No niin. Okei, no niin. Someone needs to get in close. We'll never hit him from this range. No niin. Otetaan ase valmiiksi ja... Siinä. He's down. The area is clear. Kyllä. Tulehän sieltä kun vähän potki. Kunnon tyki. Voi muuta sanoa.
Hello. Well done, Jack. Wait by me while my men secure the area. Okay. Check reception. Oho. It's locked, sir. Break it down, then secure the area. I want Marsh alive. Everything else is a viable target. Fall out. Understood, sir. Okay, Hoover. What's the plan? I want to know where the hell they're getting all this gold. Come on, let's take a look around. Että tää ei tosiaan tuu varmaan menemään ihan nätisti. No ilmeisesti shotgun panoksia, kyllä. A mug, a pack of smokes, and a book. Reception must get real busy. Se kuuluu vähän tää huutoakin ennen tätä. What the hell was that noise? It came from somewhere below. I don't have time to check through all the files. The elevator. Follow me, Jack. Okei, nyt meillä on haulikko. 18 panosta. Vai siis, joo. Ei mitään. Okei. Mihin ne meni ne kaikki? Nyt tuli vähän jotenkin... It won't open. Huonot fiilikset tästä tilanteesta. The doors are tightly sealed. I won't be able to open them. Hello? Mitä? Oh god, what the hell now? Tonne mun varmaan pitää mennä, mut... Kuka sä oot? Ottaks te just... What the hell? What happened down there, agent? Mitä... Did you find Marsh? Mitä vi... What are you staring at, Jack? He was just a field agent. He knew the risks. The power's been cut from the elevator. It must have been shut down from the mains. You try the next floor down. See if you can find the generator. I'll secure this floor. Joo. Tän sitten panokset mukaan. En tää taida muuta olla. Mut tosiaan joo, sinne alaspäin. Lähetään nyt sitten yllättäen taas yksin seikkailemaan. Joo. Eikä siinä. Eli eikö sen ole nimenomaan floor down? Se näin mun mielestä sano. Eli joo, aikaa siinä sitten. Siinä sitten muuta. Otetaan kyllä ihan ronskisti ase esiin. Hello. Okei, FPS vähän joku outo piikki. The corridor is choked up with boiling hot steam. Joo, otetaan save. Huhhuh, siihen kohtaan vaikka. Save tietysti vähän viittaisi siihen, että sieltä tois... Joo, musta tuntuu, että toi satuttaa mua kyllä. The door's bolted shut. Okei. Eli pitääks mut kuitenkin... Siis mitä tää nyt lakipiikkiä heittää? Siis oikeesti... 25 FPS. 21. What is this madness? Vähän outoa. Onko se jäänyt taustalle jotain päälle? No, mutta aika jännä, että se ei aikaisemmin mitään. No. Katsotaan nyt, jos ei se ihan koko aikaa heitä tota, niin jatketaan eteenpäin. Mut jos tät olisi joku control namiska tohon Steamiin. Enkä tarkoita nyt sitä pelipalvelua, vaan ihan oikea höyryä tää pelissä. The door's bolted shut. Okei. Okay. Miten, miksi tässä on tämmönen? Hyvin kestää.
Okei, siis... Siis pitääks mun mennä tosta? Siis oikeesti, mitä... Nyt mun on kyllä varmaan... Tosin tässä nyt on taas se ongelma. No niin, mutta mä saatin savein. Et jos mä hyppään työpöydällä, kun tää... Won't budge. Tää peli on päällä, niin tää tilttaa. Eli mun on vähän niinku... The gate's been padlocked. I can't open it. Että mun on vähän niinku pakko sitten... Pakko sitten sammuttaa koko peli. Tääpä tähän nyt save. Ja mun nyt on kyllä ihan pakko käydä kattoo, että mitä siellä on, mutta tullaan kohta puoleen varmaan takaisin. No niin, ja täällä ollaan taas. Ei siellä kyllä oikeastaan mitään ollut päällä sellaista, mikä pitäisi tähän vaikuttaa, mutta... It won't open. Okei. Mut... En tiedä, vähän outo juttu. Mut kokeillaan, jos nyt ei toivottavasti enää... Lakipiikkiä heittäis, mutta joutuu varmaan lopettaa ihan kunnolla. Tosiaan ei tässä nyt enää kuin parisenkymmentä minuuttia. Mut joo, mennään tätä kautta. No niin, joo, tää on oikea paikka. Mikä tossa kuvassa on? Se näyttää ihan silmät tossa, mut joo. Se otti... mä en pysty No niin, sitten siihen savein, eli tää... Vähän tuntuis, että täällä rupee... Don't move. ...tapahtumaan. Kyllä näin on. Pitääks nyt mennä sneaki vai ihan... Panoksia, kiitos. Joo. Oho, on tää kyllä aikamoinen peli. Tänne varmaankin mennään. Vähän kyllä jänskettä. Oh, hello! Nyt otetaan kyllä haulikko kehi. Tää et sä kyllä äsken tässä ollut, kun mä tästä katon. Ihan näin vinkkejä. Pidetään tätä haulikkoa, kun tää on lähiasen, niin... Vaihdetaan sitten... A metal waste crate. Nothing of interest. Joo... Oho... Panoksia, kiitos. What? Missä se huus? Okei. Tuolla on joku tyyppi. Mä etäpä sen taas asetta. Okei, sit siellä. Osunkohan mä täältä? No voi vittu. Noin. Tuolla olisi kuulunut ääni. No. Jatketaan eteenpäin. Vähän ollaan hiljaista poikaa. Kyllä nyt on jotenkin jännän tuntuiset paikat. Pahoittelut siitä. Ettei oikein läppä lennä niin sanotusti. Okei, mitäkään mun... Siellä on joku. Tuuks se sieltä vähän lähemmäksi, niin mä pääsen räiskimään. Tuppa siihen. Senkin nyt ois tietysti voinut käyttää kyllä haulikkoa, mulla on enää 5 panosta. God damn. It won't open. Joo, eli ei varmaankaan sinne. Mites tää? Joo.
Okei, se tarvii kaksi panosta tai kaksi laukausta. Uhuh. This must be the generator for the bucket track. Okei. Tää nyt haiskattaa vähän puzzleilta. Hmm, the generator didn't power up. Something must be wrong. Okei. Eli puzzleilta vaikuttaa. Valitettavasti. The door's bolted shut. Joo, sinne ei päästä. Tonne päästään. It won't budge. Eli mennään sitten tänne. Okei. This control panel must activate the bucket track. I can't press the button. It's enclosed behind a glass panel. Ottaisikohan tää? Kyllä. The buckets are not responding. There's no power going to the track. Joo, ja sit siellä on se. The buckets are not responding. There's no power going to the track. Joo. Who calls that? Siellä meni joku. Se varmaan tulee tänne, ollaan. Liipas. Tuuks nyt sieltä vai tuolta? Missä ampuu? Mikä missä? It won't budge. Mut joo. Mitäkään mun sit pitää niinku tehdä? Eli siihen pitää saada virta. It won't open. Pääsikö mä täältä jotain muuta reittiä? What? Mikä oli? You there! Hold it! Missä? Missä? Ah! Sieltä! Saatana. Ah! Missä? Die, outsider! Die! Saatana. Pääsin tänne vähän. Oho. Hoidetaan toinen tosta. Ladataan. Paljonko mulla on haulikkoa? Haulikko on 14. Se nyt on ihan hyvin periaatteessa. Siis pitääkö mä mut niinku... Vai onks mä mennyt... Ainoastaan sitä reittiä, mitä mä oon pystynyt. No, käydään kurkkiin vähän. Tätä reittiä taaksepäin. Varmuuden vuoksi, ettei oo jäänyt mitään sitten välistä. No, metpäkki nyt ainakin jäänyt. Eiku aivan niin jo tonne. Oliko se minä vai joku muu? Joo, mennään täältä kattoo. Mitä täältä tekee? Ui, helvetti! Missä se oli? Kuka? Siinä! No voi herra jumala! Voi vittu. Huhhuh, se oli taas hyvin hoidettu. Hyvä minä. Lattaas ihan vahvasti kyllä me. Siis mistä... Come on, mistä se niinku tuli ees? Pitääks mun mennä... Siis missä? Siellä. Saatan. Mä nyt en tykkää yhtään, tää tulee niinku... Joka paikas porukkaa. Joo, siellä on joku. Tuppas vähän lähemmäksi sieltä. Siinä. Se on huono, kun noita ei saa mitään panoksia. No näitkin enää 7. Naama veressä ja... Kot loppuu myös nää tarpeet. Huhhuh. Vielä pitäis 10 minuuttia jaksa. Ois kiva saada kyllä save, niin... Helpottaisi ainakin meikäläisiä oloa.
No niin. Kiitos peli. Kuulit kutsuni. Siinä on joku pärstä kyllä. Joo. Okei. Eli siis tää mun pitää varmaan saada toimimaan. Sieltä. Paikasta. Mistäkään mä hiipin tota? Oh shit. Tuet. Hop! Hello! Joo, tuo menee noi tikkaat, portaat. Huhhuh, tää vaikuttaa aika isolta skenaariolta. The door's bolted shut. Joo, eiks toi mennä sille toiselle puolelle vaan? Oh, perhana. Joo, tuppas nyt, mitäs mulla on 4-4? No joo, kai mun pitää tätä. Piti odottaa, että se pääsee lähelle, että saa... Oh shit! One shotata se. Noin. Siis mistä teet niinku siis mitä vi... Mulla lappuu panokset. Ja mä en niinku näitä saa mitään aseita tai panoksia. Mulla on nyt niinku mitä? Yks. Shotgun ja 4 pistooli. It's a drive. Oh, hello! Huhhuh, vähän kyllä paskoin housuun. Mitä tässä on? Onko siinä panoksia? Sturdy drive belt, okei. Okay. Eiks mulla nyt näitä Tommy Gun panoksia niinku ihan sikana? Mutta ei niinku... Kiitos. Oi, mä saan... Eiks se on revolveri, eikö ollutkin? Kyllä! Ja tähän on 50 panosta. A small brick furnace. Kyllä. The tools are all heavily rusted and blunted with age and neglect. Juuri oikeaan aikaan. It doesn't look as if this machinery has been used in some time. Joo, eikä siinä muuta. Paljon se kello nyt on. Joo, vielä muutama minuutti. Mä voisin tietysti nyt kun saatiin, niin käydä se... No joo. Antaa on. Ajattelin, että mä olisin käynyt seivaamassa siihen. Okei. Tää nyt ei sitten kuitenkaan päästy mihinkään. Niin tuot me saatiin drive belt. Mä en nyt tän kuunnellu, et... Mihin se sanoi, et sit tarvittais. It hasn't been lit. Ei kun niin, siis onko se semmonen, sit varmaan... Aaaa, perke! Varmaankin sitä tarvitaan siihen... Siihen. Tää kyllä teho oikein mitenkään. Tää tarvii miljoona panosta. Tai osuma. Tai siis niin. Siis mitä mun piti sanoa? Niin, että sit käytetään varmasti siihen laitteeseen. Siinä nyt kuulosti olevan lisää porukkaa. Ah, mä sain shotgun panoksiakin. Joo, eli siis, joo, näin nyt on eniten. Täällä jossain... Menee jo. Eiks täällä päin ollu save? Oli. Noin, napataan se siihen. Mä voisin tietysti... Niin, lopettaa. Mä mietin, et oliks siellä päin enää yhtään saveä. Joo, kyllä mä taitan... Tähän lopettaa tällä kertaa, kun saatiin tähän näin save mukavasti, ja se nyt on melkein tunti takana. Eli joo, tällaista. Aika paljon mentiin niinku juonellisesti eteenpäin, oli paljon sellaista cutscenea oli paljon, ja tosiaan täällä sitten Refinerissa seikkaillaan ensi kerralla, ja katsotaan selvitäänkö hengissä vähän. Aikamoista selviytymistaistelua tää vähän tuntuu olevan. Mut joo, oikein mielenkiintoista. Ja tosiaan siellä on varmaan jo sitten tullut se mekaisen höpinä video, jossa mä vähän niinku sanoinkin jo, että... Okei, sieltä tulee pistää vastaan. Niin, että tullaan keskittymään nyt näihin läpipeluihin, eli tähän ja Bioshockiin.
niin saadaan sitten sitä 200 supin spesiaalia varten tilaa. Eli Battlefield 3 ja Skyrim monit jää nyt ehkä vähän vähemmälle. Ainakin Battlefield 3, se nyt periaatteessa syö aina yhden tällaisen jakson verran. Mut joo, se on sitten Bioshockia seuraavaksi. En tiedä koska, todennäköisesti huomenna ja toivottavasti huomenna kerkiään. Mut joo, ei siinä muuta kuin kiitokset oikein paljon seurasta. Minä olin Tikrukakkonen ja tässä oli jälleen ihanaa, rauhallista seikkailupeliä. Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth. Ja tästä jatketaan sitten ensi kerralla. Joo, se onpi. Morjens!